Mikä olisi riittävän selkeä merkki? Niin, siis tarpeeksi selkeä merkki. Mikä se olisi sinulle? Tällainen kysymys tuli mieleen, kun tänä aamuna luin Markuksen evankeliumia. Ja siellä tuo Jeesus oli tilanteessa, jossa fariseukset tulivat väittelemään Jeesuksen kanssa. Ja sitten siinä sanotaan, että he vaativat merkkiä taivaasta, panne hänet koetukselle. Fariseukset vaativat Jeesukselta merkkiä taivaasta. He olivat kaiketikin sitä mieltä, että se olisi sitten riittävä todistus. No mitä Jeesus tekee? Täällä sanotaan näin, että Jeesus huokasi syvään ja sanoi: miksi tämä sukupolvi vaatii merkkiä? Totisesti tälle sukupolvelle ei merkkiä anneta. Ja hän jätti heidät, astui taas venheeseen ja lähti vastarannalle. Siihen nuo fariseukset jäivät seisomaan ja ihmettelemään ja miettimään ehkä, että mikä olisi tarpeeksi selkeä merkki taivaasta, että tuo Jeesus on Jumalan poika. Kun tätä samaa Markuksen evankeliumia selaa vähän taaksepäin, niin siellä ollaan niiden asioiden äärellä, joiden äärellä nuo fariseuksetkin olivat lähiaikoina olleet. Monen monta kertaa. Esimerkiksi käynee esimerkiksi se, että Jeesus ruokki 5000 miestä. Montako leipää teillä on? Ja niin Jeesukselle sanottiin, että 5 leipää ja 2 kalaa. Ja Jeesus siunasi ne 5 leipää ja 2 kalaa. Ja niistä riitti 5000 miehelle ja naiset ja lapset päälle. Eikö se riittänyt merkiksi? Tai se, kun sairaita parani. Täällä sanotaan, että minne hän, eli Jeesus, vain meni? Kylään, kaupunkiin tai maaseudun taloon. Aina ihmiset toivat sairaita aukioille ja pyysivät, että nämä saisivat edes koskettaa hänen viittaansa tupsua. Ja kaikki, jotka koskettivat häntä, paranivat. Ajattele. Kaikki, jotka koskettivat häntä, paranivat. Kyllä nämä fariseukset, nämä kirjaoppineet, uskonnon ammattilaiset tiesivät, että kaikkea tätä oli tapahtunut, mutta se ei vain heille riittänyt. Vielä olisi pitänyt saada suurempi merkki, heidän mielestään varmempi merkki. No ehkäpä sinäkin olet miettinyt tuota samaa asiaa. Sinua kiinnostaisi uskoa asiat. Aavistelet, että pitäisiköhän minunkin tehdä parannus, pitäisiköhän minunkin antaa elämäni Jeesukselle. Mutta kun tuntuu, että puuttuu vielä joku merkki. Ei riitä se, että naapuri kertoo kohdanneensa Jeesuksen, kokeneensa syntien anteeksi antamuksen ja uuden elämän Jeesuksessa. Ei se vaan riitä. Tarvis vielä jotakin merkkiä. Mutta jätänpähän sinutkin tänään tuon aivan niin kuin Jeesus aikanaan jätti nuo fariseukset, nousi veneeseen ja souteli porukan kanssa toiselle rannalle. Jätänpä sinutkin miettimään tänään, mikä olisi sinulle riittävä merkki siitä, että uskaltautuisit Jeesuksen seuraan, uskaltautuisit uskomaan häneen, tulemaan uskoon, niin kuin sanotaan. Mikä olisi riittävä merkki? Niin. Kaikista huolimatta, hyvää sunnuntaita sinulle. Oikein hyvää sunnuntaita.